Heipä hei vaan kaikille, mun nimi on Anne ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Sori kun on ollut vähän pois täältä sisällön tuotannosta, kun olen ollut kipeänä ja viikonloppu meni tuolla Vaasassa. Festival Magicalle käytiin osallistumassa Vaasassa ja sitten on tää, oikeastaan sieltä kun kotiuduttiin, niin sitten heti maanantaina tuli tämä tauti päälle ja sitten eilenkin oli vielä 38 astetta ylikuumetta illalla nousi. Mutta nyt on tänään ollut parempi olo jo, että on jopa jaksanut aloittaa käsityöni, joka on tuolla levällään taustalla. Pahoittelut siitäkin, mutta olen ihan rähjäsen näköinen. Toivottavasti sallinette sen minulle, että ulkonäkö on nyt toissijainen seikka. Mutta mä halusin tämmösiä positiivisen videon tehdä tähän väliin välillä, ennen kuin lähden tykittää mitään näistä Didistä ja muista näistä jutuista, joka on edennyt kanssa. Siinä on tullut ihan hirveästi kaikkea uusia käänteitä ja muita, mutta ennen kuin lähden niiden pariin tällä kanavalla taas takaisin, niin tehdään tämmönen, joka on tälle illalle sopiva video. Joo. Elikäs, ja jos haluat seurata mun eri sosiaalisen median kanavia, niin ne löytyy tuolta videon tekstikuvauksesta ne linkit. Jep, mutta tämä video liittyy tähän, niin tämä tuli nyt niin kuin, ei tää lehtijuttu, mutta tuli TikTokissa vastaan tämmönen nainen, joka opettaa manifestointia ja tämmöstä hyvää makiaa, miten sitä nyt sanotaan. Ainakin hänellä on semmoinen hunaja purkkitaika myös siellä olemassa. Ja toivon, ettei niin kuin, jos ajattelet tämmöistä niin kuin jotenkin Jumalan vastaisena toimintana, niin lopeta sitten tämän videon kattominen tähän. Mä keskityn niihin asioihin, mitkä tuntuu musta oikealta, ja jos ne ei tuo sulle, niin ne ei sitten vaan oo. Mutta täällä Iltalehdessä on tämmönen juttu. Perjantaina nousee Suomen taivaalle näky, jota saa sen jälkeen odottaa pitkään. Ja tässä tuli tää TikTok-videolla justiinsa se, että tämä ilta olisi nyt hyvä aika manifestoida rahaa sekä sitten niinku parisuhteen kestämistä. Ja tämä on niinku tämän vuoden viimeinen superkuu, joka kohoaa taivaalle perjantai-iltana. Eli tänä päivänä tai iltana kannattaisi tehdä manifestointia. Ja mä sitten kerron, mitä ja miten minä manifestoin. Mutta käydään tätä lehtijuttua läpi vielä. Joo. Superkuuksi kutsutaan täysikuuta, joka on niin lähellä maata kuin mahdollista. Kyseessä ei ole virallinen astronominen termi. Joo, tämä superkuu oli myös tuossa Teen Wolfissa, että ne oli näin mun televisio-ohjelmat, niin siinä oli, että ne on niinku voimakkaammillaan noin superkuun aikana myös. Superkuu voi näyttäytyä maahan jopa 30% kirkkaampana ja 14% suurempana kuin tavallinen täysikuu. Superkuu-aikaa etäisyys on noin 363 300 kilometriä NASAn sivuilla kerrotaan. Eivät ole kumminkaan erityisen harvinaisia nämä superkuut, vaikka tuommoista nimitystä käytetään. Ja tämä on niin kuin tämän vuoden neljäs superkuu. Se nousee taivaalle kello 14.57 ja laskee lauantai-aamuna 7.53. Seuraavaa superkuuta saadaan odottaa lähes vuoden päivät, sillä se näyttäytyy vasta 7. lokakuuta 2025. Eli mun syntymäpäivänä on sitten seuraava superkuu. Woohoo! Marraskuun täysikuu tunnetaan majavan kuuna,
englanniksi Beaver Moon. Nimi juontaa juurensa siitä, että miten majavat varautuvat tähän aikaan vuodesta talveen rakentamalla patoja ja varastoimalla ruokaa. Joo, no siinä oli nyt tää Iltalehden juttu. Ja sitten mennään siihen manifestointivideon pariin. Ja anteeksi. Niin tää nainen siellä TikTokissa neuvoi, että tosissaan tää on hyvä aika manifestoida rahaa ja suhteen niin kuin kestävyyttä ja pysyvyyttä. Ja hän neuvoo, että tälleen 10-10-10, tässä nyt on minun hienot harakan varpaat, 10-10-10 manifestointitaktiikkaa itse käyttää ja neuvoi siinä, että miten sitä käytetään. Ja tähän eka, tai siis niin kuin se on kolmessa osassa, ja tähän ekaan laitetaan, niin kuin jokaiseen osioon, näihin kolmeen osioon laitetaan 10 kohtaa. Näin, listataan 10 kohtaa. Ja tähän ekaan 10 kohtaan kerrotaan, olen niin kiitollinen. Eli 10 asiaa, joista olet kiitollinen. Ja tämä manifestoija neuvoi sitä, että aina pitäisi manifestointi aloittaa siitä, että mistä asioista on kiitollinen. Niin se jatkaa semmoista hyvää kierrettä myös siihen manifestointiin. Aina pitäisi osoittaa universumille tai Jumalalle tai tälleen näin. Kaikki kiitollisuus niistä siunauksista, mitä sulla on elämässä. Ja mä oon nyt yleisesti kertonut, että olen niin kiitollinen lapsista, Lunasta, Mikosta, kodista, rahasta, autosta, äidistä ja isästä. Sitten täällä on, että olen vapaalla jalalla, eli en ole vankilassa, Mikko ei ole vankilassa ja terveydestä. Eli nämä oli nyt ne 10 kohtaa, mistä mä olin kiitollinen. Ja sitten tähän toiseen osioon. Ja tässä, että olen niin onnellinen ja kiitollinen nyt, että. Ja nyt päästään tähän seuraavaan osioon. Eli kakkososiossa sinä esität niitä toiveita. Tässä manifestoin. Mitä sinä haluat toiveita esittää tähän manifestointiin? Ja sinä kirjoitat siinä muodossa, eli presenssissä, että ne olisi sinulla jo. Eikä silleen, että sinä asettaisit ne tulevaisuuteen, vaan siitä, että sinulla on ne jo. Ja sinä olet onnellinen ja kiitollinen niistä. No niin, mulla on ykköskohta. Olen terve ja hyväkuntoinen. Kakkonen, olemme Mikon kanssa onnellisia yhdessä. 3, minulla on paljon rahaa. Sitten 4, minulla ja Mikolla on yhteinen lapsi. Sitten 5, meillä on iso oma talo ja yhteisömaalla. 6, Luna elää todella pitkän ja terveen elämän. 7, olen vapaalla jalalla. 8. Minulta perutaan syytteet laittomina. 9. Saan vankeudestani isot korvausrahat, jolla saan uuden elämän meille. Ja 10. Mikko todetaan syyttömäksi oikeudessa. Näin. Sitten, tämä oli nyt kohta 2. Ja sitten päästään osioon 3. Ja tässä osassa 3. Kerrotaan näistä osan kakkososan, eli ykkösestä. Eli mulla oli täällä, että olen terve ja hyväkuntoinen. Niin, että minä ansaitsen tämän, koska haluan pitää itsestäni huolta. Eli sinä perustelet tänne kolmas osioon nämä kakkosen omat manifestoinnit tai toiveesi ja perustelet ne, miksi sinä ne ansaitset. Koska jos sinä yrität manifestoida ja joku sulla ajatuksissa blokkaa, että no miksi minä ansaitsisin paljon rahaa, jos minä en ole hyvässä työssä.
totta kai sinä ansaitset paljon rahaa ja sulla pitää itsesi niin kuin saada vakuuttuneeksi, että sinä olet sen arvoinen ja sinä saat ne rahat ja, sinulle, et, ja sinulla on ne rahat, sinulla pitää ajatella niin. Eli olen terve ja hyväkuntoinen ja ansaitsen tämän, koska haluan pitää itsestäni huolta. Sitten tässä näin, että sitten kohta 2. Ansaitsen kaiken onnellisuuden ja rakkauden. Sitten tässä on 3, että olen niin kiitollinen ja onnellinen nyt, että minulla on paljon rahaa. Minä ansaitsen tämän, koska ansaitsen elämän ilman rahaa huolia. No niin, ja täällä on nyt sitten mulla nämä perustelut näihin kaikkiin kohtaan 2. Eli samassa numerossa on se saman kohan perustelu. Jeps, tämmönen. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja sä voit kommentoida video alle, halusit sä itsellesi tehdä tänään superkuuna, tämän vuoden viimeisenä superkuuna itsellesi manifestointia. Ja jos koit tämän videon loukkaavana, niin sori, mutta itse pidän näitä niin kuin hyödyllisenä itselle, että minä en ole omilla ajatuksillani niin kuin esteenä omalle menestykselle. Jeps. Näin, mutta kiitos sulle, kun katsoit videon, ja mä voisin tähän laittaa videon loppuun vielä vähän tämmöistä manifestointimusiikkia tuohon outroon, niin pääsit vähän tunnelmaan ja mahtavaa viikonloppua kaikille ja ihanaa superkuuta ja nähdään sitten muiden videoiden parissa. Kiitos sulle ja hei hei!